Tämän helvetin koneen takana, mitä lie tulevaisuuden hömpötyksiä, tuollaiset sielunviejät. Kuka hämäräperäinen haitta? Hän on rattus spectaculus, eli puhuva rotta. Hei, Oi kamala. miten nyt? Hyvin, kiitos. No niin, hienoa. Kaunis äijäkin tuli ja näin. Niin, aurinko paistaa. Eilen oli vähän sateista. Niin, kosteet. Toivottavasti ette saa ruttoa. Niin, Euroopassa jyllää tällä hetkellä paiserutto. Tunnetaan nimellä mustasurma. Me olemme tulleet karkuun sitä tänne, härmää. Jotkut syyttävät meitä siitä, että me levitämme sitä, mutta rottien mainetta puhdistetaan. Rotathan eivät sitä, vaan Jaa, mutta meillähän on sirkus. Mutta jos haluatte povausta, niin Madame Karma ottaa tässä vastaan. Noniin. Stop.